Morjesta! Se olisi kesäkauden avauskisa. Salo-Turku-rengasralli. Ai että. Ollaan EK1:n lähdössä. Ja lähdetään testaamaan vähän miten uusi, tai no ei uusi, mutta minulle uusi auto. Focus oikein menee tuolla pätkällä. Jännä nähdä sitikan jälkeen joku toinen auto. EK1 ensimmäinen ulosajo sattui tässä risteys oikeassa, jossa 119 numero Civicki kaatui. Ja sitten heti sen jälkeen tämmöisissä sinksauksissa Civicki lähti käsistä Konkolalla ja ulosajo. Joo, ei ollut kyllä EK1 nyt mitään ihan ihmeellistä, koska yksi hyvä paikka oli, mutta siinä tuli joku pressu jotain piha-aluetta, niin toisaalta joita ymmärtää, mutta olisi ollut aika hyvä paikka ilman, jos ei olisi tullut sitä pressua siihen. Yksi tiukka vasuri jäi mieleen, mutta ei ole kyllä oikein muuta tällä kertaa. Näitä katsoa minkälaista EK2 on. Sitten ihan EK2 alussa Henri Hokkala, tästä spinni ja tonne vasemmalle koivun juureen katolleen. Jotain reitin tasosta kertoo, että tämä seuraava takapiikkiristeys oli kisan paikka 0+2. Sitten ensimmäinen kuvauspaikka. Tämä oikea ja tiukka vasen perää, yksi liki ei muuta. Siitä heti perään seuraava oikea Subaru kaatui, eli kuulin tämän kyllä. Nyt ollaan EK2 maalissa. EK2:lla sentään jotain visioita, mutta ei sielläkään kyllä mitään semmoista takuu varmaa settiä. Aika vaikea tulee tästä aloituksesta. Mistä sitä oikein aloittaa katsomaan? No, käydään ajelemassa noin kolmonen ja nelonen vielä läpi, että löytyykö sieltä mitään parempaa paikkaa. Vähän ehkä näyttää heikolta, ei ole semmoinen hirveä luotto, että tääkään kesäkausi alkaisi välttämättä hirveän hyvin. Tuossa matkalla mietin, että 2018 ilmeisesti viimeksi nähnyt kesäkauden ensimmäisessä kisassa ulosajon, että tää on aika vaikea aina talven jälkeen. EK3 jossain näissä maisemissa Jesse Niini kaatoi korsansa. No nyt EK3 löytyy ainakin yksi tommonen niinku vähän parempi mesta, mutta saa sun nähdä sitten. Löytääkö itsensä siitä? Enää olisi EK4 ajamatta ja kello on 20:08. Miten kai sitä sitten loppuillanneksi? Tää on huomisen päivä. Kisa alkaa vasta 2:00 huomenna. Katsotaan. Sitten EK4 ja toinen kuvauspaikka, tämmönen tiukempi oikea ja 0+0. Ja siitä heti risteyksen jälkeen tosta rummusta Pemari 2,5 rinkiä. Tämänkin siis kuulin. Kävin tossa somerolta hakemaan makkaraperunat. Oli oikein hyvä iltapala. Tosin aika kalliiksi, tulee 13€ makkaraperunoista. No, mutta reissuruoka. Nyt pitäisi löytää vielä joku nukkumapaikka. Löytyi tossa aika hyvä
mesta, mutta siinä olikin yksityisalue kyltti. Niin en kyllä siihen sitten viittynyt jäädä tietenkään. Hyvää huomenta. Aika mahtava työunnet fokuksessa kyllä. Jalat mahtuu täysin suoraksi jo. Aika täydellistä. Tää oli hyvä valinta. Mä oon nyt ajellut ton reitin uudestaan läpi. Eli kahteen kertaan nyt ajettu koko reitti. Ja suunnitelma alkaa olla aika selvä. Sitä täällä kakkonen ja nelonen. Kakkoselta semmoinen oikea vasen, vähän ylämäkeä, aika hidas paikka. Sitten neloselta vähän nopeampi paikka, sellainen isontien ennen risteystä semmoinen oikea, mikä on niinku tiukin mutka oikeastaan sillä tieosuudella. Ne taitaa olla mun suunnitelma. Täytyy nyt katsoa vielä ehkä vähän inkaareja varmuuden vuoksi vielä. Jos tossa on vähän kujalla vielä kauden alussa. Nyt tehtiin joku kahvipaikka tästä Somerolta ja sitten vielä aika pitkä odotus, että toi EK2 alkaa.
se oli semmonen kesäkauden avaus. Kiikareilla avattiin kesäkausi taas. Perinteisesti sille on käynyt nyt 5 vuotta putkeen. Ja en yhtään ihmettele, koska tuolta Salon seudulta mä en ilmeisesti koskaan saanut runkia. En ole koskaan ulos ollut Salon seudulla mun mielestä. Mut ei se mitään. Ensi viikolla on taas uusi mahdollisuus ja Kankaanpää ralli. Kaumun osakilpailu. Tänään loppuu ilmoittautuminen, vaan onko se nyt loppunut jo. Vähän enemmän autoja ja sarjakilpailu. Ja toivottavasti vähän parempi keli, että tänään oli ihan hemmetin kylmä. Kylmempi kuin monessa talvikilpailussa. Oli niin kosteita ja märkää. Ja lämpöasteita nytkin näyttää vain 6 astetta. Liian vähän päällä. Jatketaan ensi viikolla.